Täältä hömppäherra näyttävälle tuuleekin. Hömppäherra on vähän vihollinen ajata. Vihollinen on tuolla päin. Hömppäherra laittaa tähän puolustusasemat kuntoon. Hömppäherralla on kaula vartivat lähen kipeät. Tuonne se ampuu kohtaan vihollista päähän. Tervetuloa vihollinen tänne. Tätä kohta palaa ruutiin silmille. Perhellä laittaa vielä varmistukseksi tois. Tuohon ja kolmanne. Ja sauvalla heittää pois luotomaks. Kas hömppäherra näyttämällä tuuliikin, hän sulkapallo mailla pystäänään. Lennähti ja kohta kompastuu, vai tätä hömppäilyn hulluttelua. Hömppätipu ihmettelee, joko hänellä olisi muunat hautuneet. Ja sieltähän hän kaivoikin kolmen niitä ja antaa vähän kyytiä kersoille. Hei, suli Veikki ja huhaha. Täällä takaosastolla vielä on yksi. Heitetään se ilmaan. Hei, suli Veikki. Voi tätä tuskaa, vankilaan hän joutuikin. Tämä herra hömppä. Ai, se loppu. Oho. Ei tullut mitkään kauhean hyvä. Se oli vähän huonosti meni se just se takaa kaivaminen oli huono. Hömppäherra näyttämälle tuulikin ja tuulikin ja tuulikin ja hömppäherra näyttämälle tuulikin. Hepa näyttämöllä juu. Jaa, tervetuloa hömppäkokkikouluun. Tänä iltana teemmekin syntymäpäiväkakun. Koska emme kerenneet tehdä syntymäpäiväkakkua eilen, teemme sen nyt pika. Teemme kahden kananmunan kakun. Koska meillä on kiire, rikomme kananmunat näin hissukissun tähän olkapäille. Ja heitämme loput kananmunat pois. Sen jälkeen otamme Anni-Helena erikoisvehnäjauhoja ja ripottelemme niitä päällemme. Enää emme tarvitsekaan muuta kuin kynttelin. Sytytämme kynttelin ja olemmekin valmiit menemään ystävämme luo syntymäpäiväjuhlille. Jaa, aika kivat. Kiitoksia tuomareille ja hyvää syntymäpäivää! Hömppäherra näyttämölle tuuliikin! Jaa, mutta nythän meidän täytyy tarkistaa, onko hän todella oikea hömppäherra. Katsotaanpas. Oi, siellähän on hömppien hömppä! Hän on tosi hömppäherra. Ja tiedättehän, mitä tämän hömppäherran tekee mieli. Eli hän lähtee nyt höyhersaarille hömppäilemään. Hömppäpeppu näyttämällä tuuliikin, tuuliikin ja tuuliikin. Atsi! Voi, nenäni lennähti. No ei hätää, ei tämä ole mikään naisten rätti, vaan nenärätti. Niistä nenäni. Ja nyt klyyvari paikalle. Jaha, minulla onkin rapupaita päällä.
rapujuhlan aika. Tanssin iloisen raputanssin. Hömppät ja kuljettavan. Ja nyt rapujuhlille. Olenhan itsekin kuin rapu. Näin, joka syöntää. Raps, naps, naps. Minulla napsattavat nämä minun sakseni. Kaikkea tällaista voi sattua, kun hömppäpeppu astuu näyttämölle turpaani päässä. Mutta mitä hän tanssii uudelle? Hömppäpeppu jälleen tanssiikin. Ja nyt häneltä vitut näkyy. Tuli näitä. Kiva. Hömppäherra näyttämölle tulikin. Oho, missähän se... Pekka viipyy. Ei tule ylhäältä, ei tule Pekka alhaalta. Pekka perhänä, kun sinä tulet, minä sinut löylytän. Tällä kaulimella. Outs! Kuka minua löi? Pekka on jossakin lähellä. Ja se pätkän nurkka. Jos minä sen saan kiinni, minä istun sen päälle. Outs! Taas joku löi. Kuka löi? Perhanan Pekka. Outs! Aika hyvät. Siinä oli tyyliä. Hömppä herra näyttämölle tulikin, ja tulikin, ja tulikin. Hömppä herra näyttämölle tulikin, ja tissi se nois kumaito. Hömppä herra näyttämölle tulikin, ja tulikin, ja tulikin. Hömppä herra näyttämölle tulikin, ja tissi se nois kumaito. Kakkaa, kakkaa ja pissiä. Kaikkea hassua tuulikin, ja lähtiikin, ja lähtiikin, hömppäherrat lähtivätkin.